Kyllä se vihreä pari ainakin liikkuu. Mikä tässä on? Se on sun varavas. Kutiaks sä? Punainen vielä tossa alussa. Hanki 1000 savuisen dungeonin, gruppi tanssii gaselin askelin. Mulla yllä on T2-armori, sain sen eilen raidilta luutiksi. Tämän bossin toivot sen kirvelee, vieruleman taimerti kun yskäisee. Anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Jossain kirjalla tuli hituille. Vähän meni joo. Tankit huusivat kaikki kuollessaan, meidän hilu ei sinne katsokaan. Ne sirosti nyt Tessussa valittaa, äiti neuvoi, että itkeä kannattaa. Kurkku kipeänä aamuun ankeaan, kuka käski mennä alasti raidaamaan. Anna minulle nämäkin luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Pardit hilaavat irstaisin mielin hotteja gruppeihin. Kuka antaisi niille edes takuut näihin bosseihin? Vive veti kaljaa kaatamaan ja se sai myös perseen turtumaan. Vierukaasuja olohuoneisiin, raidikoneita Frozen Dawnin makkariin. Raideja vielä raidien jälkeenkin, videotykillä screeniä naapuriin. Kuka sanoi, että Vipe uhkaa jo? Minä olen Combat Kitten Junior. Anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Edes purua aamupöydässä, nörtti tarvitsee vain yhden ES:n. Kumpi voittaa, Atsu vai Datokar? Kysy minulta killan johtaja, mikä minä olen sille vastaamaan. Samuin taas kesken miitin aikanaan, anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Pardit hiilaavat irstaisin mielin hotteja gruppeihin. Kuka antaisi niille edes takuut näihin bosseihin? Viime Vipe veti kaljaa kaatamaan ja se sai myös perseen turtumaan. Anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli. Anna minulle kaikki luuttisi, ole minulle Frozen Dawnin enkeli.